olin vasta 13 ja ilman sua mun elämä ois jotain ihan toista. Sä oot tehnyt musta sen, mitä on nyt. Sain sulta parhaat hetket, mutta myös ne vaikeimmat. Naurut, itkut ja aamun venyvät tilat. Onko mä suinkin kunnolla kiittänyt? 2014 stadionin kiekat, 2015 Kalajoen hiekat. Näitä tarinoita on niin monta. Ne sanoo, et upottais mun, pysittiin pinnaa. Saatiin mitä haluttiin mut kovalla hinnaa. Tänään piti olla mahdotonta. Kiitän siitä, mitä me saatiin. Mut nyt mulle ei oo tarjoa yhtään enempää. Mikä paljon antaa, paljon myös vaatii. Mikä ei oo kestävää, enkä vaihtais hetkeäkään. Me tehtiin tää. Mut kato, me tehtiin tää. Mua pelottaa ajatus uudesta alusta. Ja mitä on vaan olla hiljaisuudessa. Mut jotenkin vaan tuntuu nyt siltä, et mä haluun tietää, mitä mä oon ilman meitä. Ja kai mä ihan hullu on, kun kaiken tän pois heitän. Mut nää täydet tunnit tuntuu tyhjiltä. Mitä on vapaus ja mitä rauhaa? Osaanko muuta, kun on ollut tässä niin kauan?